vähän turkin tekoon porontaljasta, oranssista porontaljasta. Talja on pitkään ollut syksystä saakka sohvan selällä hakenut muotoaan. Halu pistää sormensa karvaan ja turkkiin ja taljaan ja antaa mielen laukata. Toisena päivänä se on toisenlaista ja toisena päivänä toisenlaista. Siitä pitää tulla suuri ja liehuva, ei tyköistua, mutta katsotaan mitä siitä tulee. Haastavaa se ainakin on. Siihen pitää panna kaikki luovuuden noituuden voimat, mitä vaan itsestään löytää. Koska muutenhan se ei valmistu. Ja sehän onkin vain se, miltä se näyttää minun silmistäni ja minun käsistäni tulleena. Kaikki muu on tyhjää. Thank you.